No niin, nyt ollaan Neon sairaalakeskuksessa ja ollaan menossa varjoinen kuvauksia tuonne Magneettiin ja katsotaan vähän mikä on meikäläisen lonkatilanne, että katsotaan mitä pystytään tekemään sille. Se on 2-3 vuotta tossa oireillut ja tiedetään, että siellä on vähän ahtaumaa ja jotain muutakin rikkiä. Ja nyt katsotaan saataisiko jollain piikillä ehkä vähän peliaikaa sinne ennen operaatiota. Valmistellaan vielä vähän, putsaillaan, vedetään aineet ruiskuun. Puolet on puudutusainetta. Sulla ei mitään puudutusaineallergiaa eikä sellaista. Ei ole. Ja puudutusaineen idea on tavallaan nyt testata samalla vaivalla, kun mä laitan sen varjoaineeseen niveleen. Niin samalla puudutusaineella näkee, että häviikö se kivun tunne ja se sieltä pois, että se ei tähän pistämiseen vaikuta. Se on niin kuin testi, tästä tulee sama, se muutamaksi tunniksi sen puuduttaa sitten. Selvä. Ja sitten varjoaine on melkein pelkästään vettä. Et siinä on ihan tippa sitä varsinaista varjoainetta, mutta se hienosti noissa magneettikuvissa värjää sen veden valkoiseksi. Ja siihen varjoaineeseen ei liity mitään sivuvaikutuksia, että se on niin vähäinen se määrä. Joo. Oikea puoli. Joo, tässä. Ei ihan nivuksessa. Joo. Tämmöinen tulisi siihen päälle. Koitan vähän tuolla ylisestä. Syöttökello, jos sulla tulee asia, pistä tyttöön. Ja sitten kuulokkeet korvi. Sitten mennään. No niin, nyt on magneettikuvaukset ja varjoaineet kuvaukset pulkassa ja nyt mennään sitten lääkäri vastaanottaa mennä kuuntelemaan tuomiota, miltä meikäläisen lonkka näyttää tällä hetkellä. Eli siellä on tosiaankin ollut ahtauma ja jotain muuta häikkää ja rupeaa vähän näyttämään sille, että kello tikittää sen verran vastaan, että pitää tehdä asialle jotain, että jatkuvaa särkyä. Ja nyt mennään katsomaan tuomiokuvista, että miltä näyttää, että pystytäänkö laittamaan jotain piikkiä vai milloin tehdään leikkausta. Et sanotaan niin, että se särki nyt tuossa kun mentiin, se jomotus koko ajan, mutta sieltä lähti niinku sellainen pistävä kipu pois. Joo, ja se oli se puudutus silloin. Joo. No siellä on noin löydöksiä. Tuolla näkyy pieni repeämä täällä. Joo. Tällä puolella. No mitä se repeämä tarkoittaa sitten? No se on yleensä sit joko vamma tai sitten siinä on lähtenyt kuluma liikkeelle. Joo. Et silloin Miten se Seppänen sanoisi, että jos siellä on repeämä? No Seppänen sanoi silloin, että mulla olisi niinku ahtauma siellä. Niin, no tää on aidasta täältä. Joo. Se tulee niin paljon yli täältä. Joo. Tosta. Kyllä. Tossa on tosi pitkä räystäs tuossa päällä. Joo. Ja sitten ei siinä vielä kaikki. Täällä on niinku sit tullut lisäluuta tänne puolelle. Joo. Eli se ahdistaa sit kun se lonkka loitonnetaan. Kyllä. Niin se ahdistaa tuolla. No sit nähdään, että nivelrikko on kyllä jotain muutoksia aiheuttanut, että täällä on tämmönen luunokka kasvanut tänne. Mitä se luunokka tarkoittaa? No se on niinku vähän nivelrikon sivulöydössä. Onko se nyt sitten kuppi vai se palloosa? Tää on palloosa. Joo, okei. Okay. Palloosa. Kuppiosa ulkosivu on, sinne on tullut lisää luuta jonkun verran. Sitten tuolla kasvaa vähän ja sitten täällä on pientä luupiikkiä tuolla. Joo. Jälkeen kortisoni puudutettiin. Siellä oli hiukan niinku tulehdusteli sitä synoviittia. Joo. Et siitä saisi niinku paremman avun. Siihen rustopintoihin siihen kortisonilla ei mitään vaikutusta. Ja synviskin lonkassa, niin se on vähän semmoinen, että toisilla auttaa ja toisilla ei. Joo. Et kortisoni auttaa kaikilla, mutta sen vaikutusaika on paljon lyhyempi. Eikä niitä ole molempia lyödä? Voi molempikin koittaa käyttää, mutta se on vähän sellaista kokeellista. Joo. Et sit ei oikein tiedä kuin ihmisellä. Mennään ensiksi nyt kortisonille ja... Niin. Mä sanoisin melkein, että kortisoni ja sit se poistaa sen synoviitin sieltä. Joo. Se on niinku siinä niinku paljon tehokkaampi kuin synviski. Joo. Ja synviskin vaikutus, vaikka olisi nivelrikkoakin siellä, niin se ei ole mitenkään 100%. Joo. Olen Antti Nurmi ja työni on toisten turvallisuus ja hyvinvointi. Vien suomalaista osaamista ympäri maailmaa sisulla ja intohimolla. Tämä on minun elämäni. Tule mukaan seikkailuun. Nice.
Tervehdys taas Las Vegasista. Täällä ollaan taas. Eilen tultiin yöllä tänne Suomen aikaa aamusten. Oli erittäin pitkä matka. Lento kesti se 17,5 tuntia. Siihen kaikki muut päälle, niin heittämällä taas meni se 22-23 tuntia. Ja täällä on ilman mukavaa, rapeat 35 astetta lämmintä. Sama perinne niin kuin kaikilla muullakin reissulla. Heti kun heräät, lähde liikkeelle. Eli se on erittäin tärkeänä, kun matkustat ja reissaat paljon, niin oikeesti heti kun sä oot vaan vähänkin levännyt, niin saman tien ennen vaikka sun palaveri, työkeikkaa tai muuta, niin lähde liikenteeseen. Pistä keho liikkeelle, vähän hiki virtaamaan, nosta vähän sykettä, tee liikkuvuusharjoitteita, niin sä palaudut monta päivää nopeammin siitä matkustamisesta. Eli tää Mandalena Bay-hotellin ampumatapahtuma tää Las Vegasissa, missä kuoli yli 50 ihmistä, haavoittui yli 500 henkilöä. Ampuja oli tuolla takana 31. kerroksessa. Tässä oli festivaalitapahtuma, tässä on iso kenttä tässä vierellä ja kaveri oli siellä useita minuutteja, voi muistaa väärin, että toistakymmentä minuuttia linnoittautunut tonne hotellihuoneeseen, tuhansia ammuksia siellä ja ampui sieltä sadetuliaseiden kanssa tänne ihmismassa joukkoihin. Ja nopeasti se, että oli väitettä, että miten tämmönen voi tapahtua, miten ihminen saa salakuljetettua tommosia tavaroita tonne välineistöön tonne huoneeseen, koska ne painaa niin kuin kymmeniä kiloja, siis pelkät panokset on voinut painaa jopa 50 kiloa. Niin se, että mitä täällä Vegasissa on pyörinyt hotelleissa ja muutenkin muualla maailmassa, niin ei siellä pahemmin tsekata, että mitä oikeasti siellä laukkujen sisällä on. Eli kaverikin oli majoittautunut siellä ilmeisesti 3 päivää, niin sä lyöt siihen ovimerkkiin vaan, että älä häiritse, siivoat emme sinne sisälle. Sä voit pikkuhiljaa vetää kärryjen perässä autosta tavaraa tonne huoneeseen. Eli kyllä se valitettavasti onnistuu, jos ihmisellä on vähänkin jälliä päässä ja saa suunnitella asioita, niin hyvinkin helposti pystyy raahamaan tuommoista materiaalia tonne kämppään. Erittäin surullinen asia. Todella ikävä, että tuommoisia sairaat ihmisiä on vapaina, mutta tää on vaan elämää. No niin, nyt Mustang on alla taas, eri värinen kuin viime kerralla ja nyt vedetään reissun yksi tärkeämpi juttu, eli lähdetään outlettiin tekemään shoppailuja ja ostetaan vähän itselle vaatteja tuliaisiksi tietenkin sinne kotiin. Ja nyt navigoinnissa vähän sumpliitua, että mihin helvetin suunta täällä lähdetään oikeasti ajamaan ja kyllä tästä, kyllä me selviydytään perille. Niin, liikkuminen täällä Jenkkilässä, niin aika yleinen tapa on liikkua. Täällä on vuokrata auto alle taas, mikä ei ole hyvinkään yleistä tuolla kovissakaan monessa Euroopan maassa. Ihan lähtien siitäkin, että siellä autohinnat on todella kalliita ja sit jos saat jonkun auton, niin sit saat jonkun pienen kottero. Tossa meillä on takana aivan uusi Mustangin avoauto, ajettu 2000 mailia mittarissa. Vuokrauksen hinta oli noin 70 € päivää, sisältää kaikki ne vakuutuksineen. Eli silleen niin kuin aika mukava peli täällä Nevadan lämmössä ajeskella. Vuokraus on vielä tehty todella yksinkertaisesti. Kun sä menet lentokentälle, niin siellä on ihan oma tämmönen sukkulapussi, mikä vie asut autovuokraamoon. Sä täytät automaatissa noin 5 minuuttia papereita, vedät sinne kortin, tiedot läpi sinne, niin se on siinä. Sen jälkeen sä kävelet autovuokraamoon ja saa palkata itse sit auton. Avaimet on ihan jopa itse paikallaan siellä, eli hyvin yksinkertaista toimintaa. Hei, jos oot erämies, eräilijä, kalastaja, metsästäjä, niin kun tulet Jenkkelään, niin sun on pakko vierailla Bass Pro Shopissa. Tää on semmonen niin kuin eränkävijä unelmamesta. Täällä on vähän niin kuin liikakin tavaraa ja raha menee ihan perkeleesti, kun tulee tehty kaikennäköisiä heräteostoksia. Mennään tsekkaamaan vaan sisälle, kuinka huikeat puitteet täällä on kaikesta eräilystä. No niin, vähän huonosti ehkä kuuluu, kun me ollaan täällä paikallisessa metsästysliikkeessä. Helvetti, takana on hirvittävä joki. No mitäs itselle täältä jäi? Rynnäkkökiväärin lippaita totta kai ja taas ollaan tuolla tullissa ihmettelemässä, mitä helvetti se nurmi verrataan Suomeen. Halpa on, niin on pakko ostaa. Tää on aika sille jäätävä mesta, että kivalla tavalla, mutta myös kurjalla tavalla, niin täällä on ihan hemmetisti erilaisia täytettyjä eläimiä, sellaisia, mitä mä en ole ikinä edes nähnytkään. Samoin myös kalatkin kaikki on niin oikeasti
oikeeta niinku täytetty. Niitä on täällä niinku siis satoja joka puolella tätä kauppaa. Aika huikean näköistä. Nyt ollaan aavikolla ja matkalla Zionin kansallispuistoon treenailemaan ja totta kai ihailemaan hienoa maisemia. Jenkkilässä me Walmartin ohi, niin oikeesti tällä kannattaa käydä ihan senkin takia, että tää on niinku aikamoinen nähtävyys, että täällä on ihan laidasta laitaa kamaa ihan järjettömän halvalla tietenkin. Sitten täällä on sellaisia erikoisia tuotteita, mitkä pistää niinku silmään, että niitä ei vaan näe missään edes Euroopassa. Esimerkiksi tässä takana on tämmönen selviytymispaketti. Se on jumata tulitikut mukana, hanskat, vähän kondurateippiä ja muutenkin ensiaputavaroja. Plus muonat ja erilaisia muonapaketteja, että kuinka moneksi päiväksi riittää, kuinka monen hengelle. Eli aika mielenkiintoisia setteitä löytyy. No mitäs mä itse löysin, niin totta kai löytyisi lastenleluja erittäin edullisesti, kaikki Hot Wheels-autot ja muuta. Ja mitä tuossa tarttuisi mukaan, niin on erittäin hyvin tämmöisiä superfood-patukoita, mikä maksaa Suomessa 4 €, niin ne on tää dollarin patukka. Eli kaikkea tämmöistä kivaa. No niin, nyt ollaan tää Kanapissa ja eilen yöllä tultiin perille. Tästä on noin 40 minuuttia matka tuonne Zionin kansallispuistoon. Ja tää on tämmönen pieni kyläpahainen, mitä mä nyt sanoisin. Jopa Mynämäki Suomesta niin on pienempi paikka kuin tämä. Tässä on muutama ristessä, pari kuppilaa ja ravintolaa ja kauppaa ja se on siinä. Tämä Kanapa on tunnettu siitä, että täällä on kuvattu erittäin paljon lännen elokuvia. Siinä kun juliste takana, siinä on Clint Eastwoodia, Mel Gibsonia ja muita tähtiä ollut lännen elokuvissa. Ja hei, nyt tulee yksi tähti lisää, Nurmi Antti. Arvo kasvaa kaupungissa ihan silmittömästi. Nyt ensi vuonna tänään turistitulua tämän takia, suomalaiset. No niin, nyt ollaan syömässä Kanapissa aamupalalla, löydettiin mestata pienen työn jälkeen. Tää oli hauska huomata just se, että kun tilattiin safkaa tosiaankin, niin tuossa tarjoilija kysyi, että mistä päin me ollaan. No, me sanottiin, että Suomesta. Ja hän totesi sen, että hän on ikinä kuullutkaan. Mä sanoin, no, se on lähellä Ruotsia ja Norjaa. No ei hän ole kuullut ikinä. Mä sanoin, onko se kuullut ikinä Pohjoismaasta? Ei, mä oon täältä, ei mun tarvitse tietää. Eli tää kertoo sen pikkasen se, että mitä täällä on oikeasti se ehkä se kouluopiskelutaso, että hirveästi opetetaan maantietoa täällä. Että varmasti opetetaan toi Amerikan, Yhdysvaltojen maantieto, mutta sitten sen jälkeen edes tiedetään, missä on Eurooppa. Eli Suomessa on kouluosaaminen suhteellisen hyvä tasolla. Tämä ei ole ensimmäinen kerta Jenkkilässä, kun tulee vastaan se, että kun sä kysyy, että mistä on, niin niillä on hajuakaan, missä on Suomi tai Pohjoismaa. Ehkä Venäjän ne tietää ja ne sanoo, että se on jossain tuolla päin. Näillä mennään. Nyt ollaan täällä Zionin kansallispuiston sisällä ja ollaan ajettu semmonen 5 mailia. Ja on kyllä pakko myöntää, että on aika huikeat maisemat, karut, mutta todellakin niinku kaunista. Tuleehan mieleen just kun vanhat lännen elokuvafilmit, että pelkkää kiveä, aavikkoa, vähäsen puita, erittäin kuumat olosuhteet. Todella huikea näköinen, et ei pysty käsittämään, miten kaikki nuo muodot on tullut noihin kiviin. Jääkausi on tehnyt tehtävänsä. Jatketaan taas seikkailua. Nyt ollaan täällä vaan haikattu ympäri ämpäri Zionia ja sanotaan niin, että itekin tuli vähän niinku ei tullut varauduttu tarpeeksi hyvin, että siis täällä on ihan huikeat vaellusreitit, että ihmistä asuu täällä jopa viikkoja ja valtaa näitä erilaisia reittejä, että jotkut reitit on niinku puolesta tunnista jopa 3-4 tuntia, jopa pidempää. Ja me käydään nyt tässä tämmöisiä kaikkein simppelimpiä reittejä läpi ja tämmöisiä maisemamestoja. Tossakin on meikäläisen takana olevat vuorenhuiput, niin ne on yli 2 kilometriä korkeita. Et jotenkin vääristyy, täällä on niin paljon näitä vuoreja, vääristyy se kokonaiskuva, että kuinka korkealla oikeasti nämä vuoret on. Ihan huikea mesta.
ollaan oltu pari päivää täällä Zion Ponderosa Ranchilla Training for Warrior Summit-tapahtumassa, mikä on joka vuotinen tämmönen Training for Warrior treenareiden tapahtuma. Täällä on reilu 150 treenaria tullut ympäri maailmaa, päänsä Jenkkilästä, mutta myös tullut tuolta Euroopasta ja ihan jopa Islannista asti tänne ja totta kai Suomesta. Ja täällä on teemana military-teema. Täällä on muutama Rangers-kouluttaja myös mukana messissä ja aamu aloitettiin aamu 6 aikaa, 5 astetta oli lämmintä. Pukeutuminen oli tosiaankin maastohousut ja teepaita. En tiedä mitä järkeä siinä oli, mutta kuitenkin oltiin tuolla kentällä sitten 2 tuntia aurinkonousu asti ja tehtiin erilaisia jumppia siellä. Ja näin suomalaisena niin mukavastihan siellä pärjäsi, mutta sanotaan niin, että kyllä muutama jenkki oli sillä, että kun ollut tuolta Kalifornian lämmöstä, niin heille vähän iski sit kylmä tossa noin. Huikeat maisemat, lämpötilan vaihtelu aika huikea kyllä, tosiaankin aamusta on 5 astetta ja nyt kun on tämmönen iltapäivä, niin lämpötila paukkuu 35 asteessa, eli on aika taas haaste niin kuin suomalaisella nesteyttää itseään, että jaksaa vetää oikeasti aika hyvin noita tekniikoita ja treenata kovaa, mutta silti niin kuin, että ei rupea tulemaan nestehukkaa. Eli saa taitella jonkin verran nestetyksen kanssa. Syy minkä takia mä olen täällä niin on se, että mä oon Martin Ruunen kanssa erittäin hyvä kaveri. Mulla on tutustuttu eka kertaa 10 vuotta sitten, kun Erik Piispa toi hänet tuonne Suomeen vetämään leirejä. Ja sen jälkeen mä menin muutaman vuoden sen jälkeen, niin mentiin Kööpenhaminaan, missä Martini piti tämmöisen 3 päivän treenitapahtumaan. Mentiin sinne taas jumppailemaan, sen jälkeen kemiat iski hyvin yhteen ja sen jälkeen mä toinkin sitten Martini Suomeen järjestämään Training for Warrior leirejä ja sitten myös myöhemmässä vaiheessa näitä ohjaajakoulutuksia. Ja tosiaankin ollaan Martinin kanssa koettu vähän kaiken näköisiä yhdessä, että kemiat tosiaankin kohtasi heti, koska molemmilla on pitkä kamppailulaji taustaa. Martini on paljon sitten taas työskennellyt huippukamppailijoiden kanssa ihan tuolta UFC ja Pride-tapahtumissa ja muissakin otteluissa. Ja ollaan Martinin kanssa kierretty Suomessa ympäri ämpäri, ollaan oltu kesämökillä, Martini on yöpynyt meikäläisen tykönä ja totta kai koluttu Suomen yöelämää kahdestaan. Hienoja seikkailuja, ollaan pistetty satoja suomalaisia ihmisiä hikoilemaan. Ja nyt oli ajatus se, että mun vuoro on nyt tulla tänne Jenkkilään tänne Martinin maisemille vähän jumppailemaan. Hi, I'm Martin Rooney, the founder of Training for Warriors, and a lot of people ask me, what is Training for Warriors? And now in our 20th year, Training for Warriors started as a company when originally I started as one of the original people to ever train mixed martial arts fighters. So in the late 1990s, I had just left the US bobsled team and I became one of Renzo Gracie's first students. And as I was training with him, he became very interested in my physical training style and gave me the opportunity to train a number of his fighters. And I became very interested in this and I realized that, wow, this could be something, this sport could be something. But I was starting to see that the training system that I was creating, you didn't just have to be a fighter to do it. And I self-published a book, and that became so popular, I got a much bigger book deal, and then people were reading about Training for Warriors all over the world. But the people that were reading it, they weren't fighters. These were women and housewives and men that just wanted to bring out a warrior within to be more powerful. And I started to be invited all over the world, and I went to so many different countries, and in particular, I spent a lot of time in Finland as well. And as I was doing this, then people became very interested. They said, how do we run this system? Can we now take this system for regular people and help them? And that created the Training for Warriors system. And now, 20 years later, which started with some of the best fighters in the world, now Training for Warriors is training tens of thousands of regular people around the world every day in over 30 countries. And I couldn't be more proud to see what it is and what it's doing. But don't get me wrong, by the outfit for right now, we are at our 20-year anniversary event and we're celebrating the battle of helping people fight this battle called life. And we're reminding everyone, and I think this is very important to understand, in the beginning I was helping people win championship belts, and now we're helping people tighten their belts. And it's very important for the obesity and the heart disease and everything that's happening in the world. This is killing more people than any other war out there, and that's the battle that we're taking on now. So currently, Training for Warriors has become something that is spread all over the world, and it's just helping so many people, and I couldn't be more proud of it. It's pretty interesting that when I talk to people, and over the last 5 years alone, I've visited over 35 different countries, and people ask me, they say, first off, they always ask, they say, which one is your favorite?
And without hesitation, of course, besides the United States, I say my favorite country is Suomi, it's Finland. And they say, what, Finland? Why Finland? And the best description that I could have is, from the first time I went there, so I've been traveling to Finland for over 10 years. I've spent more time in Finland than any other country besides the United States in the world. I've spent months and months of my life there. I have visited just about every city, all the way from as south as Helsinki, all the way to as north as Ivalo, west to the archipelago, all the way out to Imatra, over, right down into Russia and St. Petersburg. And I didn't just fall in love with the people. I fell in love with a mentality where I realized that the thing that I have and the energy and the enthusiasm that I bring, when I came to Finland over 10 years ago, I realized that was something maybe that they needed the most. And they created this nickname for me that was kind of funny. They kept calling me Mr. Sisu. They would say, man, Mr. Sisu is back. And it was interesting that when I learned about that word and it became so important that it became one of the core values of our company, I realized that maybe it needed to be someone else that would come there to be able to talk about it. And not just the Sisu, but the Usko too, and getting that belief back. And and every opportunity that I get to go back to Finland and try to bring some of that energy, that's what I've been doing. And Finland has more Training for Warriors facilities than any other country besides the United States as well. And it's impacting so many people, and the emails that I receive from Finnish people every day are some of the things that set me on fire, that now, 10 years later after going, it's making an impact, and I couldn't be more proud about it. How's it going? It's going really good, but I'm surprised how difficult this is for some of the people right now, but it's very early. We had a lot of adrenaline running. We've had a tough morning, but I think people are going to learn a very important lesson today, which we're going to see in a little bit. That's it, Sus. You got it. You got it. First time that I go to Finland, my style is to get the people excited and maybe have a little joke or say something funny, and so I'm trying to get everybody really excited and say something interesting. And man, I'm up there and I make a joke and everybody's sitting like this. And then I'm saying, man, maybe they don't understand me or maybe they can't hear me, so I'm talking louder and I'm making more jokes. And now all the Finnish people are, sitting back and sitting like this. And on the first break, I went up to the host. His name was Eric, and I said, Eric, I'm dying up here, man. They hate me. And he goes, what do you mean? This is the funniest thing anyone here has seen. And that's when I realized that it was going to take some energy to break down, the Finns. But now, when I go, I just feel that, I've got a better ability to communicate with everybody. But it's always this funny joke about the first time that I ever had my experience, because I didn't know anything about the culture or the history. And but now, I'm excited about how Training for Warriors is helping not only to change that, but to inspire the next generation of people to bring out their warrior too. Moi moi. Hey, this is Antti Nurmi right here. Also known as Mr. Mental. You might not understand that one, but why we have such a great time when we get together. It's been over 10 years since we originally met. And we met in Finland originally, and then a few years later I was doing a seminar in Copenhagen, Denmark, and he was there again. He was the only guy, not Danish guy there, and we were hanging out and spending time. And then, man, after that, there was just this connection, and he said, hey man, we gotta bring you back to Finland. And hey, at one of my original trips and one of the biggest seminars we ever had, that we were in Lahti, we were in almost a bomb shelter, or we did it in this giant cave. And Antti and I, it was one of the greatest seminars. Now when I think back of like how much activity and exercise we made everybody do, it was like no one was probably walking the next day after that. It was like 4 hours. Yeah, 4 hours straight exercise, nonstop, from all the partner stuff and everything else. And then that started our relationship, where then we would spend really cool time in Finland. And man, he gave me so many interesting experiences for me, just learning about Finland and the Finnish culture. But then we did the original Training for Warriors certification, as well. And then hey, some of those original guys that were there, like Hatsolo and them, like those are the guys that like eventually took Training for Warriors and now are impacting so many people down in the Helsinki area. And but aside from the training stuff, because you're probably seeing a lot about training, I want to tell you some of the some of my favorite stories, where I say I have some of my favorite stories from Finland with this guy. And if you haven't learned from some of the videos you've watched, hey, he can be super serious. This guy knows his stuff.
but man, he can also be a lot of fun too. And you know, one in particular is when we went to the archipelago, to the summer house, and they said, hey, we're gonna do the real sauna, right? We're gonna do the real sauna, and we drive almost all day. We get all this food, and then we go into the sauna. It's the real fire sauna, and they have the sausages going on, you know, in the foil on the thing with the special mustard, which it's like we have to have this special mustard, and we have the Karhu beer, and everything is perfect, and we're having the best time. And now they decide, they say, hey, I hear them, they're always talking in Finnish, and obviously I don't speak, you know, I say a few words, but I don't know what they're doing. But they said, hey, now we're gonna make you Finnish. Like, do you want to be Finnish? Do you finally want to be a Finnish guy? And I'm like, well, yeah, for sure. So he says, okay, come with us. And now we walk out of the sauna, and now we're outside, and there's almost snow coming down, right? And remember, and the day before, you know, we caught a big hauki, remember? Yeah. So we caught a big hauki, and so I don't know what we're doing, but the steam is coming off of us. I feel great. We have their sausage, and now we walk down to the water, right to the Baltic Sea. And Jussi was showing the light with and they have a very small flashlight, right? And now we're standing out there. We're naked, which is not American style, by the way, and with this tiny flashlight. And he says, okay, now if you want to be Finnish, we're gonna go out into that water, and I mean it's pitch black, like you can't see anything. You're gonna go out to all the way up to here, and then you're going under for 1 minute. And if you go under for 1 minute and then you come out, now you can be Finnish. I didn't want to go in that water, but then so Antti goes first out there. He goes under, but I don't think it's a minute, but it was long enough, and he comes out, and now he's freezing. And then you know, Jussi goes, and then now it's my turn. But when it's my turn, I take my first step into the water, and there's ice around the rim of the edge, and now I'm already freezing because we've been out there. And now they turn the light off, and now I can't see anything. And I'm like, turn that light on! You gotta turn that light on! And they're like, why? Are you scared? And I said, yeah, I'm scared. And he says, what are you afraid of? What are you so afraid of? And I said, I'm afraid of sharks. And then they said, well, you should be afraid of sharks. There are so many sharks out there, man. There are sharks. And now, you know, I don't know why it's a fear, maybe American fear, but now I'm so afraid. I don't even want to get in this water because I'm going to get eaten by a shark and I can't see. But I'm going in, and it's getting deeper, and it's getting deeper, and they keep turning the light off. And I'm like, turn on the light, put the light back on. So now, and then it gets there, and I go under, and I hold my breath as long as I can while I'm thinking that a shark is going to just attack me and rip me to pieces. And I go as long as I can because I want to be finished so bad. And then I get out, and when we got out, we ran. I mean, now we are sprinting back to the sauna. It was almost like survival instinct. And now we get into the sauna, and now we get that heat back. And I'm so proud of myself, and I think I've done something, but then they start talking, and then they're laughing, and they're laughing more, and they're laughing more. And then finally, I'm like, okay, what's the joke? And they said, man, there's no sharks in that water. Like, there's nothing in that water. Like, that water is freezing. And that was the day that I officially became Finnish, but it's a day that I'll never forget, just like when we went to we went in the lake, you know, we cut the hole in the ice, we went ice swimming, we did that. Time we make also I think one of the best Training for Warrior YouTube video ever. Yeah, we did a Finnbada where we would go in the traditional sauna right in the side of the hill, and then out into the snow. That was the first time I ever did that. We rolled around in the snow, and my heart on the video is going like this. I didn't want to say anything, but I thought I was like something bad was going to happen, and he just kept putting on the more water, and then the perkele, you know, he's throwing on like more water, and it's getting so hot. So that was another experience. Yeah. And then another time, we're at the lake house at a different time of the year. It was actually my first time. Yeah. That's when they're warning me about the karhu, you know, about the bear, and it was so quiet where we were. And the house was so beautiful, but it was so quiet, your ears were hurting, you know, you just had no sound, no light. And that night, as we were going to our cabins, Antti, very serious, he says, hey, you know, there are bears. Like, if you hear anything or something like that, stay in the cabin, but there are bears. And he goes and he gets a big knife, and he gives a big knife to Jussi. And then, and now he gets out his knife, and he has a big knife. And I'm waiting for my knife, you know, and then he goes and he pulls out like a knife this big and he gives me this knife, you know, and now, you know, just like I'm totally confused, like totally scared, but and he was asking where I need it.
if you go to pee and outside the night time, Yeah, so they had ideas. you have Like to I was carry thinking, this because the beer can attack you. so it ends up they've played a lot of Finnish jokes on me, and then that was the time. Remember, we went to where the boats were in Turku. Remember where we went out in the summertime? Oh, okay. By the river boats, yeah. By the Antti Normi statue was there too. And man, we had that was a great night too, where he's introduced me to a lot of Finnish culture, and that's why I'm so excited because we haven't seen each other. It's been 3 years. Yeah, it's been a few years now, and man, it's just so exciting that we're here, and we're in the so we're in the middle of nowhere right now. We are again. It's as quiet here. So he goes, "Hey, are there bears here?" I said, "No, but there's mountain lions. We got those." And like so, I might have a surprise for him about that when we start handing out the knives tonight too, which will be great. So basically, every time when you come to Finland, you have to scare. Yeah. Like every time I'm there, I either have to eat something crazy, or like they have to like scare me with some kind of crazy thing that can possibly happen. Last time, so I went to Levi, and they took us as soon as we landed from the plane. They took us out deep into the woods, and they were saying, "Hey, you have to watch out for the wolves. You have to watch out for the wolves." And as we're walking, then woo, and you hear and it's real, and then woo, and then they're like, "Hey, man, these wolves they will pick you off." That so now we're all walking tight together and everything, and it ended up we went dog sledding, and it was all dogs that we could hear. But they had been trying to get and because they didn't seem so scared, I was trying not to act so scared. So if he had never done all those things to me, I probably would have been really scared. But that is the way to make a stronger sisu. Oh, for sure. It's man, every time I go, it's like that biggest reminder, and I will say that it's like every time I go, I'm so impressed with the Finnish people. It's almost because I always say because there aren't as many people in Finland, maybe that is what is their greatest strength, because every person I meet is so talented. Every person I meet has to have jobs and skills because the country needs that person to do that. And that's why I always want to be that reminder that I don't think everybody knows how great they really are, because if they did, they would do even more, know. And it's that's that big piece that I want to keep bringing back and go back every time I get scared about something else. This is my brother from Kuwait. This is my brother from Finland. As you see, the Kuwaiti guys, they take the biggest car what you can rent. Not the smallest, but biggest. Because we are biggest. Yeah. And of course the biggest cars have the biggest air conditioning. So it's the coolest one. Yeah. Uhrataan huikeet 10 taalaa ja testataan onnea. Punaiseen menee, katsotaan tuleeko. Eli nyt on 5 panos, jos on punainen, niin silloin tulee 10 voittoa. Jos on siellä, 5 taalasta tuli 10 taalaa. Tästähän tulee hyvä ilta. Kävi onni tuolla pelikoneessa ja voitin $1 billion. Donald Trump myönsi mulle tää seteliä. Nyt lähdetään muuten bilettää. En tarvitse tulla hetkeä Suomeen.